No niin, maaliskuun kisassa voittajana Omakotitalo Liedosta Varsinais-Suomesta. Tämä teksti on lapsen kirjoittama, eli sitä kautta aina vähän mielenkiintoisempaa lukea. Tässä kodin tarinassa niin voi sanoa niin, että video, jos joku on todella mukaansa tempaava ja herättää erilaisia tunnetiloja, käykää katsomassa se. Naapuruston suurimmat raparperit ehkä lopulta takasivat tälle lapsiperheen unelmalle vuoden. Kisan kakkonen on, voisi näin sanoa, pala suomalaista ja savolaista kulttuurihistoriaa. Tämä on 1800-luvulla rakennettu kartano Karttulassa Kuopion Miepeillä. Tarkkaan valmistumisajankohtaa ei edes tiedetä. Tämä kirjoitettu tarina on mukaansa tempaava. Se on täydellinen historiikki tästä talosta ja sen ympäristöstä. Kotialbumin mustavalkoiset printtikuvat jostain 1930-luvulta on mielenkiintoista katsottavaa. Osa tuomaristosta oli itse asiassa valmis ostaa tämän nähtyään. Kolmanneksi kisassa tuli ehkä tämän kisan tyylikkäin, kaunein koti. Se on Rivitalo Lahden Jalkarannasta. Teksti on tasapainoinen, mutta tosiaankin valokuvat ja video visuaalisesti wow, käykääpä katsastamassa. Koko kevään parhaaksi kodiksi, eli päävoittajaksi selvisi Villa Haaga, joka oli meidän helmikuun voittaja. Käykää kattoo Facebook-postaus siitä aikaisemmin. Lopuksi mä haluaisin kiittää meidän tuomaristoa, Avotakan päätoimittaja Kari Otson evaluomaa, Pentikilainen Harjamaa, Iskun Ilari Jääskeläistä sekä juuri Suomen toiseksi mielenkiintoisemmaksi sisustusblogaajaksi valittu Talo Pihkala Maija Rasila ja viimeiseksi kodikkaan ja Otava median toimittaja Sia Kihlström. Kiitos teille.